Niin siis kaikennäköistä konsulttia rampaa kertomassa itsestäänselvyyksiä ja paljon puhutaan, mikä on tietysti hyväkin asia, mutta tätä meikäläiset näkövinkkelistä väkisinkin miettii, että ennen muinoin se kuitenkin tehtiin jotain ihan konkreettista ja siitä sitten jokainen sai elantonsa, mutta mikä mä oikeasti sanon. Nyt mä sotkeenun aiheesta, kun mua kiristää täällä. Mun piti tää firmasta puhua, kun niillä oli siellä tilanne päällä. Ne oli jotenkin kokonaan unohtanut, että mitä ne oli siellä tekemässä ja minkä vitun takia. Joku kalliilla rahalla palkattu konsultti siellä hölisi jossain läppitaulun vieressä jotain kustannustehokkuudesta ja tää mun porukka asiaan kuuluvasti haukotteli ja pureskeli kyniä ja nyökytteli, että supersankaria sieltä annettiin jo kiipeästi. Koska ilmeisesti tämän konsultin iloisella myötävaikutuksella joka jamppa siellä töissä oli saanut päähänsä, että töissä tarvitsisi olla jotenkin niin kuin mukavaa ja luovaa. Ja saatana kuukauteen oltu muuta tehty kuin ideoitu. Karmeinta tässä tilanteessa oli, kun ei ne alun perinkään ollut mitään huippuosaajia. Ihan semmosia perus ADHD-aikuisia. Tiedätte näitä, jotka osaa vähän kaikkea, mutta jokin kunnolla viittää. Sitä samaa ryhmää, joka silloin kun harrastuksiltaan töihin esti on niin saatanan dynaamisia, että koko se perushomma jää hoitamatta.